Mitä sä tuut siitä niinku joku tyrantti, moro! Noniin. Selvä. Taas nyt tosta noin auton avaimet. Paskapää. Noi. Mitäs tästä tykkäät? Nouse ylös. Oh, mitä? Anteeksi, mistä sä tulit? Oh boy! Now look what you've done, motherfucker! You're kidding me. Do I have your attention, boy? You're about to see something wonderful. Fuck! Tai kun mä menen ovesta läpi. Joo, noniin, joo. Katso, check. Nyt kokeillaan sitten. Kumpa tää nyt menis läpi? Tää se haulikko käteen. Kiitos, hei. Danke. Oisko siinä? Please. Anna tän loppua. Ei? Get the f*** out of here. What the f*** is wrong with you, man? Loppu.